Hessu, oletko kunnossa? Hessu, oletko kunnossa? Pojat, auttakaa. En tiedä pystynkö. Hessu, tullaan apuun. Auttakas vähän, pojat. Kiitti. Nyt saat maksaa tässä, mitä teit minulle. Ja sinähän muutenkin tapoit Samin. Joten mitä tehdään? Nytkö elää minä raivostun? Pojat, meidän täytyy yhdistää voimamme. Me tuomme tuolla lopullisesti. Nyt sinä kuolet. Joo, älä mene. Joo. Et mahda minulle mitään. Et mahda tosiaankaan minulle mitään. Joo, siinä on aikaisin tullut. Ja. Joo, oletko kunnossa? Oletko kunnossa, joo? Oletko kunnossa? Olen ihan kunnossa. Mutta miten me pystymme voittamaan hänet? Niin, miten me pystymme voittamaan hänet? Hän on muuten hävinnyt. Minä lähti. En tiedä. Mä en ole sitä selvillä. Mentiin mennä tuonne ja kohdata hänet viimeisessä taistelussa, joka ratkaisee kaiken. Niin. Joo, selvä. Joo, mutta mulla on taas pieniksi ongelma. Ei kai taas. Ei kai taas. No ei nyt ihan sillä tavalla, mut tällä kertaa mulla on vähän niinku sellainen. No itse asiassa mulla on just sellainen, mitä viimeksi oli. Voi vitsi, Hessu. Voi hitsi. Mä vedän aika ikkunasta alas. Mun piipit. Se on hyvin kannattavaa. Rentoa. Joo, mä menen nyt vetämään. Mä tuun kohta. Taas täällä. Mutta nyt hoidan tämä loppuun. Lopullisesti. No niin pojat, onko se valmiina? Joo Hessu, ollaan. Tästä se lähtee nyt sitten. Ton oven takana meitä odottaa viimeinen taistelu. Niin odottaa, kyllä. Menoksi! Jaa! Pojat ryntävät ovesta sisään. Te tulitte siis viimein. No, tästä se alkaa. Viimeinen taistelu. Tällä kertaa kukaan ei pakene, vaan kaikki taistelevat loppuun asti. Nimittäin tästä se alkaa.
Viimeinen taistelu. No niin. Oletteko valmiina? Kyllä olemme. No niin pojat, aloitetaan. Uh-oh. Ups. Että Niin. Mitä sinä sanot? joo. Kuole! Hessu! Kuinka kävi sitten loppuun lopulta tässä viimeisessä taistelussa? Me voitettiin! Linnan ulkopuolella pojat ovat vihdoin viimein voittaneet pääpahiksen. Ja vastassa on, siis linnan ulkopuolella, on Jojon oma tyttöystävä, Leksie. Leksie! Minä oon Leksie! No moi Leksie! Kiitos. Olepa hyvä. Mutta nyt täytyy kysyä vain yksi sana. Tai yksi lause. Was ist für mich, Mann? Joo, okei. No ei mitään. Siinä oli tämän pehmoiseikkailujen viimeinen osa. Kiitos kaikille katsojille.